Hello. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on video, joka on ehkä vähän mennyt juttu, mutta mä rakastan katsoa tämmöisiä videoita ja mulla on pikku twisti tähän. Eli mulla on siis... Oottakais ihan hetki itse, jos mä otan tämän. Mulla on siis iPhone 11 ja mulla on iOS 16, niin mä ajattelin näyttää, että niin kuin, miten mä oon, koska iOS 16 voi tehdä vaikka mitä. Niin mä ajattelin näyttää, että miten mä oon tuunannut mun puhelimen iOS 16:lla. Ja sit mä annan vinkkejä, että miten sä saat jonkun jutun, koska mä oon huomannut, että tämmöisiä videoita on, mut sitten mä oon ottanut aika paljon vinkkejä niin kuin eri paikoista, niin nyt tässä on kaikki vinkit niin kuin yhdessä videossa, että me ei nyt niin keskitytä mihinkään sovelluksiin, mitä mulla on. Kyllä mä käyn ne läpi, mutta sille enemmän, että miten mä oon tehnyt kaikki jutut. Joten, joo. Mulla on siis musta ja mulla on tämmöset läpinäkyvät kuoret. Nää on nää iPhonein omat kuoret, nää läpinäkyvät, niin monet läpinäkyvät kuoret menee semmoiseksi ruskeaksi. Mutta ne on nää iPhonein omat, niin mulla on ollut tää niinku yli vuoden, tai ehkä vuoden. Niin ei oo mennyt. Joten hyvä. Yksi ainut mikä on mennyt, niin täältä alhaalta on vähän mennyt tälleen rikki, mutta muuten on pysynyt ihan ehjänä. Ja mulla on panssarilasi, jos jotain kiinnostaa. Oho. Mut joo, aloitetaan. Eli mun alkunäytössä on ihan normaalisti päivämäärät, kellonaika ja tälleen. Kellonaikaakinhan voi muuttaa joskus tästä, mulla on tämmönen ihan perus. Sitten mulla on tuossa vasemmalla, onkohan se teilläkin vasemmalla, mutta kuitenkin niin tommonen pieni muistio, missä lukee drink water, stay calm, be positive, koska joo, mun mielestä oli vain se päivänä jollain, että jollakin oli tommoset, niistä mäkin laitoin, mä voin näyttää kohta, että miten se tehdään. Sitten mulla on vaan tommonen mikä ton nimi on, onko se niinku widget? Joo, widget, hyvä. Ja sitten taustakuvana on vaan tämmönen ihan perus joku Pinterest-kuva, et ei oo mun itse ottama. Joo, mä voin näyttää miten mä tein ton jutun sitten vähän myöhemmin. Mennään sitten niihin vinkkeihin myöhemmin. Mutta jos me mennään nyt kattoon, että miltä näyttää, kun mä aukasen mun puhelimen. Okei, eli kun mä aukasen mun puhelimen, niin tulee tämmönen näkymä. Eli mulla on tuolla ylhäällä tommonen good things take time widget juttu. Sitten mulla on, mä oon laittanut tolleen, mä voin näyttää myöhemmin miten mä oon tehnyt nämä kaikki just. Eli mulla on puhelin, WhatsApp, Netflix, Spotify. Sitten mulla on taas semmonen kuva, mun mielestä oli sopeutu, missä on noi sormet, niin semmonen. Sitten mulla on Pinterestillä tommonen iso widget, missä lukee Hello Courses, eli kun siitä painaa pääsee Pinterestiin. Ja mä voin näyttää myöhemmin, miten toikin tehtiin. Sitten mulla on Instagram, YouTube, Snapchat, TikTok. Sitten tuolla alhaalla mulla on kamera, Google, Gmail ja asetukset. Sitten kun mennään tästä oikealle, niin mulla on taas kolme tuommoista widget-kuvaa. Yhdessä on tommonen, onko se enkelinumero? Sitten yksi on tommonen kuva ja yksi on alinna on tommonen hieno kuva. Kaikki nämä kuvat on Pinterestistä, ei ole mun itse ottamia. Sitten mulla on kello, sitten mulla on mun saliin toi sovellus, sitten mulla on HBO, sitten mulla on kuvat. Sitten mulla on 112 Suomi, hyvä sovellus kannattaa olla. Polar Flow mun kellolle, sitten mulla on Vilma, sitten mulla on YouTube Studio. Monilla tubettajilla on tämmönen. Sitten mulla on Flow, sitten mulla on Live 360, sitten mulla on Oulun joukkoliikenne, sitten mulla on Pop Mobile. Ja joo, sitten mulla on tietenkin täällä nämä ihan perussovellukset, mitä kaikilla on. Täällä appikirjastossa mulla on kaikki sovellukset sitten vielä näin. Et ei ole kaikki sovellukset siis läheskään tässä, mutta mä en nyt käy täällä läpi enempää sille, mitä mulla on. Mä voin näyttää vaikka näin, mitä mulla on, jos jotain kiinnostaa. Mä menin aika nopeasti, oi.
Mun työ. Täällä on timmaa ja ruutuu ja sitten on posti ja mobilepeitä ja leffapeli ja Hesburger ja Espresso House ja Timore ja About You ja kaikkea tämmöistä. Sitten kun mennään tähän aloitusjutulle ja tästä vasemmalle, niin näyttää tältä. Eli mulla on tuolla ylhäällä niin kalenteri, missä näkyy viikko, sit päivä ja kuukausi tietenkin. Sitten mulla on näyttää akun prosentin tossa ja sit jos mulla olisi kuulokkeet päässä, niin se näyttää myös kuulokkeitten. Sitten mulla on tossa tämmönen Pinterest-kuva, toi kahvikuva. Sitten mulla on tämmönen Enjoy the Little Things, sekin on Pinterestistä. Sitten mulla on 4 tommoista hienoa kuvaa. Joo, siinä oli siis yksinkertaisesti mun puhelimen sieltä, mutta nyt mä ajattelin, että mä voisin näyttää vähän, että miten mä oon tehnyt nämä jutut, koska varmaan joitain kiinnostaa, varsinkin joilla on iPhone ja iOS 16. Eli mä voin näyttää aika vaikka, miten mä tein ton Bitget Smith, toin Good Things Take Time, ja itse asiassa nämä kaikki muutkin, missä lukee alhaalla Bitget Smith, nämä kuvat, niin on tehty samalla lailla. Eli tarvii vaan sovelluksen, mikä nimi on Widget Smith, saa ihan App Storesta. Homescreeniin menin. Sitten jos mä haluan tämmösen pienen kuvan, niin mä laitan Add Small Widget. Sitten foto, sit mä valitsen mun kuvista, mulla on nyt täällä, koska mä tein eilen tuunasin tätä. Mulla oli ennen vähän erilainen, mutta mä tein uuden, mulla oli vähän talvisempi. Niin mä otan vaan kuvan, on, mä voin ottaa vaikka, no otan vaikka tää kahvikuva, näin. Mulla on tästä jo, mutta mä nyt näytän. Eli näin, sit mä laitan vaan save. Nyt se on siellä, uusi tommonen. Sitten mä meen tänne, teen ihan perus tän. Että painan tota tyhjästä kohtaa tota näyttää, että tulee tän näköiseksi. Painan tuolta vasemmasta kulmasta plussaa, yläkulmasta. Sitten mä meen tänne alas, etin tän Widget Smith, painan tästä Small. Sitten voi myös laittaa Medium tai Large. Mulla ei ole yhtäkään Large mun mielestä. Mut kuitenkin sit painan tosta. Sit se tulee tonne ylös, noin. Sit mä painan siitä, täältä. Ja sit etin sen kuvan, minkä haluan, noin. Ja sit se on siellä. Ja sit vaan done. Mut mä poistan sen. Nyt tää meni ihan mihin sattuu. Eli mitäs toi Pinterest juttu tähän? Mennään Pinterestiin, etsitään joku kuva, mikä halutaan. Vaikka otetaan puhien. Sä voit etsiä vaikka täältä just, että vaikka mä oon etsinyt fake. Tälleen. Sitten otetaan joku kuva, vaikka tällainen. Laitetaan save. Tehdään sille ihan uusi taulu. Onko se joku en mä tiedä. Joku ihan perus. Sitten great. Sitten tehdään se, että painetaan täältä plussaa. Mennään Pinterestin kohdalle. Noin. Sitten minkä kokoisen ikinä haluaakaan. Sitten täältä painetaan tosta taas, sitten painetaan tosta board, niin choose, ja sitten otetaan toi meidän hihi, ja sitten se on siellä. Sitten kun sä painat tosta, niin sä pääset Pinterestiin. Se menee kyllä ekakin tähän, mutta sitten eihän se ole nyt mikään iso ongelma mennä tästä pois näin. Mut joo, semmonen. Sitten mä näytän, miten tähän tää appi-juttu, että saadaan appista tommonen. Siinäkin niin mennään eka Pinterestiin. Sitten etit haku, sä voit mennä vaikka Googleen, ei ole niin väliä, mutta mä tykkään Pinterestistä. Etit, että mä oon kans etsinyt iOS 16 icons. Ja sit otat mieluisan, minkä haluut. Otat vaikka tän puhelinjutun. Sitten painat täältä kolmesta pisteestä download image. Noin. Sitten meet tämmöiseen sovellukseen, mikä on kaikissa
Applen puhelimissa mun mielestä. Etitään se. Joo, tämmönen shortcuts. Sä voit vaikka etsiä sen. Sitten painat täältä plussaa. Laitat add action ja etit tämän open appin, jos sulla ei sitä ole. Mutta mulla se on tässä valmiina. Niin painan tosta. Sitten tuolla on toi app sinisellä pohjalla. Painan siitä. Etin sovelluksen, minkä mä haluan. Nyt mulla oli toi puhelinjuttu, niin mä etin phone. Painan siitä. Sitten mä laitan täältä alhaalta tää jaa-painike täällä alakulmassa. Painan siitä. Sitten mä laitan add to home screen. Niin, sit mä laitan ton add to home screen sieltä jaa-kohdasta. Sitten painetaan tästä. Tässä on, voi laittaa tän nimen tähän, niin siinä vieressä on tää kuva juttu, niin laitetaan choose a photo. Sitten otetaan täältä tää puhelin. Noin. Ja sit voi laittaa tähän joku nimi, laitetaan vaikka phone. Ja sit laitetaan add. Noin. Se on siellä. Sitten se tuli tuonne ja sä voit vaan siirtää se mihin haluat. Ja sitten semmonen, että kun sä meet, niin tuonne tulee toi juttu. Mutta siitä ei kannata välittää. Noin, eli semmonen. Sitten täällä mä oon tehnyt siis kaikki ihan samalla lailla. Mutta toi kalenterijuttukin, niin tähän täällä Widget Smithissä. Että laitetaan vaikka medium widget, niin täältä voi siis, täällä on vaikka mitä. Täällä on countdown, sitten täällä on custom teksti, voi laittaa. Sitten on siis kaikkea mahdollista, niin täällä voi valita ihan minkä haluaa. Ja sitten voi laittaa teemaa. Täällä on joitain niinku ihan niinku järkyttäviäkin. Mut joo, ihan kaikkea mitä vaan ikinä haluaa, niin voi laittaa. Mitä mä tein ton lock, mikä se on? Onko se lock screen? Joo, niin sen, niin mennään tänne, etitään toi reminders, eli onko niinku muistiot. Näin. Mulla nyt tuolla on jo. Sitten laitetaan, että add list täältä oikeasta alakulmasta. Mulla on englanniksi mun puhelin, mutta mä en tiedä mitä ne on suomeksi, mutta suurin piirtein niinku joku lisää lista, en mä tiedä. Sitten voit valita jonkun värin, vaan mä laitan vaikka tän. Sitten laitetaan vaikka... Laitetaan nyt se hihi, koska me ollaan nyt käytetty sitä. Done. Painetaan siitä. Kirjoitetaan mitä halutaan. Mulla oli se drink water. Vaikka noin. Laitetaan done. Done. Sitten, eli mennään tänne. Painetaan pohjassa. Laitetaan customize lock screen. Mä otan nyt pois täältä vaikka tän, niin mä voin näyttää. Eli sitten täältä painetaan reminders ja näin. Sitten painetaan tuolta, etsitään se lista tuo ja se on siinä. Done. Eli tällainen on mun puhelin. Ja tossa on noin, miten tein. Jos tulee ihan mitä vaan kysymyksiä, voitte kysyä multa. Mä vastaan. Mut mun mielestä nyt mä näytin kaikki, miten mä oon tehnyt minkäkin. Joten... Jee. Yeah. Mulla meni joku 3 tuntia, että mä tein tätä, mutta nyt se on siinä. Toivottavasti tykkäsit, toivottavasti sait jotain vinkkejä, jos sulla on iOS 16 tai ihan muuten vaan jotain vinkkejä tai tykkäsit tai jotain tällaista. Olisi kiva, jos tykkäsit. Mulla oli tommonen beige-teema. Sä voit vetää ihan minkälaisen vaan. Jos teillä isäs on tommosia hienoja teemajuttuja, niin voitte laittaa mun Instagramiin kuvan niistä, koska mua kiinnostaisi nähdä, minkälaisia teillä on. Ja se täytyy sanoa, että Pinterestissä on tosi paljon vinkkejä, kun vaan kirjoittaa oikein. Vaikka just iOS 16 homescreen, iOS 16 lock screen, iOS 16 idea, iPhone idea, jotain tämmösiä, niin sieltä tulee tosi paljon videoita. Mutta joo,
laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte, kommentoikaa alas, mikä puhelin teillä on vaikka. Olisi tosi mielenkiintoista tietää, että onko muilla tämmönen iOS 16 mahdollisuus. Mä en itse asiassa tiedä, että mihin kaikkiin puhelimeen saa iOS 16, siis saakohan 8, en ole ihan varma, onko 11 niin kuin alin, mä en tiedä, joku voi selventää mulle. Tilatkaa kanava esimerkiksi, siis mun ihan super paljon, teitä on jo yllä, siis teitä on aika paljon jo siellä, siis yli 1200, mä oon aina silleen what. Mut tilatkaa kanava esimerkiksi, siis niin paljon. Ja joo, mennään ensi videossa. Moikka!